tässä olisi vähän uuden Seek Outside uuden miehen tiipiin ja titaani kamina sisään ajoa. Siinä on pikkusen polttopuuta ja tuli palaa siellä iloisesti. Ulkona siinä pari astetta lämmintä, mutta täällä on mukavan lämmin. Siinä olisi Columbia Riverin niin Tomahawk. Aika hyvä peli ollut noitten puiden hakkaamisessa. Voin suositella näin lyhyen käytön jälkeen. Tuoli, että voi vähän istuskella täällä ja nauttia tästä mukavuudesta.